Kyllä tästäkin pitäisi antaa 10 pistettä ja Jonnen merkki. Erittäin hyvää päivää ja tervetuloa katsomaan tutkimuskootterin osaa 2. Tässä videossa mulla oli tarkoitus tehdä jo vähän muutakin kuin korjata tätä, mutta tässä oli niin paljon tekemistä, että tämäkin video on vielä suurimmaksi osaksi korjaamista. Oikeastaan pitäisikö sanoa mieluummin, että tämä on romuuskootteri eikä tutkimuskootteri. Mutta videon loppuvaiheessa mä sitten testaan tämä suorituskykyä. Otetaan kiihtyvyydestä pohja-aika ja sitten kulutuksesta pohjat ja testataan huiputkin. No niin, ja sitten mä aloitan seuraavan työmaan. Elikkä pitäisi alkaa entraamaan näitä katteita. Ja tämähän on muuten eheä, mutta tässä on ne kiinnikkeet rikki. Niin kuin on osa muissakin katteissa. Tuossa on tuo pääkiinnike, niin siitä on lohennut. Sitten täältä on näitä tappajaa poikki. Mä korjaan ekana lasikuilla tuon pääkiinnikkeen. Karhennettaa. Sitten mä laitan tämmösen muottiprikaan tonne alle. Sitten otetaan tätä niin ihanaa hartsia, joka haasee aivan hirvielle. Sitten hieman kovetinta. Sitten kuidutamme. Tuohon siis liimataan hartsilla tällaisia lasikuitumaton palasia. Mä leikkasin nuo palaset etukäteen. Tuo matto on vaan tällaista vähän liian jäykkää, niin tuosta oli aika hankala saa hyvää muotoinen. Sitä mattoa on myös olemassa semmoista ohuempaa, mikä olisi taittunut tuohon paljon paremmin. No niin, nyt olisi kuidutettu näitä etukatteita. Tuosta on nyt kunnossa tuo kiinnike. Pitää porata vielä reikä tuohon. Sitten tuolta oli poikki, niin kuidutin sen. Sitten tässä sisäkatteessa tuossa oli halkiema, niin kuidutin sen tuosta ja sitten tuo kiinnike oli kans rikki. Ja nyt tämän kirotun lasikujun kanssa kävi taas niin, että se ei kovetu kunnolla. Tää on nyt vuorokauden kuivunut ja tää on vieläkin tahaamia. Mutta tämä on jollain tavalla nyt kovettunut, kun tämä on ollut jonkun 4 vuorokautta. Mutta luultavasti se on jälleen kerran käyttäjävikaa, koska tähän hartsiin pitäisi olla tuollaista kovetetta MEC P50. Ja mä tiedän, että se on metyyli-etyyliketoniperoksidia. Sen sijaan mulla on tämmöistä kitiin kovetetta. Tämä on benzoyliperoksidia. Mutta se kyllä kovettuu tällä, mutta ei näköjään kunnolla. Täällä purkissa oleva on kyllä kovettunut ihan kokonaan, mutta jostain syystä vaan tuo pinta on tahaaman. No ei auta kuin odottaa, että nuo kovettuu kunnolla. Ja sitten kun tästä on nämä reunakiinnikkeet poikki, niin mä 3D tulostin tämmöset muovitapit, niin mä liimaan nämä tuohon. Tuonne mä jo liimasin yhden ja se tuntuisi pysyvän tosi hyvin. No niin, nyt tasoittelin noita kuituja ja porasin reijä. Tällä Dremelin kovametaalliterällä on ihan hyvä jyrsiä tuota kuitua. Sitten kävin pesemässä nämä umpiot. Nämä on vähän kellastuneet. No kun vielä hiios ja sitten vettäisi uuden lakaan päälle, niin tulisi hieno. No niin, nythän se näyttää jo ihan hienolta. Tännekin sain nuo kaikki ruuvit kiinni. Sitten huomasin, että tämäkin heiluu ja käytin tämä auki ja sieltäkin on kiinnikkeet paskana, mutta en pystynyt nyt tekemään sille mitään. Likainenhan tämä on jo naarmunen, mutta pitää sitten joskus myöhemmin maalata, jos jaksaa. Joo, ja sitten pitäisi korjata nämä pohjakatteen kiinnikkeet. Ja tässä on yksi ainoa eheä kiinnike. Kaikki muut on jotenkin lohennut. Ja näissä kiinalaisissa moppoissa näissä on heikkoa muovia nämä kiinnikkeet, mutta on se silti aika ihmeellistä, että miten nämä saadaan kaikki rikki. Onko nämä tosissaan niin hauraita vai onko se vaan, että se pitää niin väkivalloin purkaa, että saa mahdollisimman nopea se Airsali 70 kiinni. Ja mun piti hetken aikaa pohtia, että miten mä nämä korjaan, kun nämä on kaikki vähän eri tavalla lohennut.
Niin mä ajattelin tulostaa sellaiset kappaleet, mitkä menee tähän niin näiden päälle ja sitten liimataan tätä sivuista kiinni. Niin nyt mä vaan mittaan nämä ja sitten mallinnan sen korjauskappaleen. No niin, nyt olisi tulostettu. Ja muuten sopii, mutta se onkin vielä myös tuolleen vinossa. Eli tuo yläpinnan pitäisi olla vähän niin kuin tolleen vinossa. Sitten mä tulostin versio 2. Tämä on jo melko hyvä, mutta se ei ihan sovi tänne muualle. Näitä pitää lyhentää näitä kielekkeitä. Ja sitten tuo kuluma on kans vähän eri. Että aika kauan menee tässäkin tehdä nuo, mutta kyllä se siitä. Joo, nyt olisi tää CPI:n pohjakatteen korjaussarja valaamis. Nyt pitää vaan vielä remeilöjä näistä pikkusen tuosta päältä pois. Ja sitten liimataan Piltemä superliimalla. Tämä tarttuu näihin muoveihin niin kuin tauti. Se on jännä, kun monesti muoveja on hyvin vaikea liimata sillä, että ne pyssyy, mutta mä vien tätä ihan täysiä ja se ei lähde sitä enää mihinkään. No niin, nyt CP:issä on kaikki katteet paikalla. Ja kylläpä tulikin komia. Ei kyllä melkein uskoa sitä romuleasta, että sitten tuli näin hieno. Näissä CP:issä on kyllä ihan hyvää muotoilu, vaikka tekniikka on mitä on. Tuonne jäi kyllä tuo reikä vielä. Tuota ei viittinyt alkaa korjaamaan. Kyllähän tähänkin jonkun muovilevy voisi leikata, mutta sitten tulisi aika rujoon näköön. Tietysti ei sekään hyvä, että saa näin iso reikä, minne tippuu kaikkia sitten. Jos jollain on tämmönen CPI Arago, niin tämä jalakakate, niin on kiinnostunut ostamaan. Tähän sopii kyllä semmonen kiiveenkin kate ja toisen CPI-mallin kate sopii, mutta ne on vähän eri lailla kuvioitu ja minusta tää Aragonin oma kate on paljon hienompi, niin se pitäisi olla tollona. Ja mä myös ostin tähän muita puuttuvia osia. Mä ostin tän peili. Tai jostain kiiveistä. Tää on kyllä aika surkea, kun tää liikkuu liian helposti. Ja sitten ostin jarrukahava, kun tässä oli joku derpin kahava, joka oli poikki ja sekin oli ihan huonosti modattu siihen. Oosin kyllä muuten halunnut vallaan jarrukahava itse, mutta tää on tällainen turvallisuustekijä, niin en viittinyt kuumotella sitä, että jos itse valettu jarrukahava katkii. Vaikka en kyllä usko, että tämäkään on mitään ihmeellistä metallia. Ja tästä puuttuu vieläkin tää luukku. Mä ostin tähän sen luukun, mutta se ei sopinut, se oli jostain kiiveestä. Eli on näissä siltikin jotakin kate-eroja, vaikka tää on päällisin puoli ihan samaan näköinen. Ja sitten pari muuta juttua, mitä en malttanut kuvata, niin mä vaihtoin tän takakumin. Ja sitten yksi vika, mikä tässä oli, niin oli tää kiliventeline. Tämä oli tietenkin vaan vejetty jollain ruuvella väkisin tuonne. Niin tää oli ihan kärsinyt tää kilipi, melkein mennyt poikki. Niin sitten mä tein muovilevyistä uuden telineen. Nyt mä oon kuvannut nämä pätkät ihan sekalaisessa järjestyksessä, niin seuraavassa pätkissä siinä ei välttämättä ole noita katteita paikalla. Mutta katsotaan seuraavaksi kaikki loput viat, mitä mä korjasin tästä. No niin, nyt sai hommattua tuo variaattorikopan laakeri 638 ZZ. Tuosta pitää vaan hiua tuo pesää siljeksi. Laitetaan tää laakerikin tällä Piltemän pikaliimalla. Tuo vaikutti vähän väljältä tuo pesä, eikä ole kyllä mikään ihmekään. Se on siellä. Joo, ja vikojen korjailu jatkuu. Suoristin tämä sivujalan, kun tämäkin oli onnistuttu jotenkin vääntämään sillä, että tämä oli semmosessa kulmassa, että se meinasi aina lipsahtaa näin. Niin sahasi sen poikki tuosta ja sitten hitsasin kiinni. Ja nyt mä yritän näyttää, että miten tuo joosa saa jännitettyä. Se voi joskus olla melkoisen vaikea.
Kokeillaan ekana isolla messelillä. Jos tällä ei onnistu, niin sitten on vielä olemassa semmonen erikoiskikka. Tuosta noin se messeli. Ei onnistunut. No voi jumalauta. Niin tämähän meni just niin hyvin kuin osas oottaakin. Joosempää pisti haavan peukkuun. Sitten tää sisempi joosi jäi jummiin tuonne. Tämä uloma joose sisälle. Nyt sain taisteltua se ulos sieltä. Kokeilenpa uudestaan. Noin, nyt tehdään se meni. Se toinen erikoiskikka on tunkia prikkoja tänne. Yksi kerrallaan levittää tätä jousta ja sitten tunkia prikkoja väliin, niin se pitenee tuo jousi ja sitten se saa helposti paikalle. Ja sitten mitäs täältä löytykään. Mä en aikonut vielä purkaa tuota etuvariaattoria. Mä vaan kokeilin, että kuinka jäykkä tämä vastapainejousi on tuolla, niin sitten kun tämä meni löysäksi, niin nyt huomaa, että jotakin on täälläkin pielessä. Ei oo kyllä pojilla mennyt nyt skootterin huolto kautta viritys ihan putkeen, kun tämäkin on väärin kiristetty. No niin, eli täällähän oli tehty tää perusvirhe, että tämä prikka oli väärällä puolella. Se oli tässä näin. Ja silloin nämä poorien päät tulee liikaa esiin, niin se mutteri ei sitten paina tätä lautasta. Tämä tulee tänne taakse. Tuo. Ja totta kai kierre on paskottu. Ja mutterikin oli melko heikossa hapeessa. Tuo kierre ehkä saattaa vielä vähän aikaa pysyä tuurilla. Tässä on selvästi joku viritysvariaattori. Mutta joku halapa malli tämä on, kun ei tässä ole mitään merkintöjä. Ja sitten tuo pinnute on lohkeilu. On nyt hyvä asia on, että runkolaakereissa ei tunnu välyistä. No niin, ja muistakaa sitten, että kun teette laittomuuksia skootterilla ja otatte sen rajoitinprikan pois, niin tämä ei ole se rajoitinprikka, vaan se on semmonen rinkula tässä ympärillä. Tässä sitä ei oo. Mutta jos tämä ottaa pois tai laittaa väärälle puolelle, niin sitten käy noin. Tässä on vielä eheijät nuo poorit, mutta jos olisi lähtenyt ajamaan, niin ne olisi hajonnut. Aina kun tämä pistää kiinni, niin pitää tehdä tälle. Niin sitten tää loksahtaa paikalleen tää lautana. No niin, ja CP-in-värkkäys jatkuu. Eli mä oon tehnyt tähän taas muutaman jutun lisää, mutta mulla unohtui kameran muistikortti kotiin, niin mä en pystynyt kuvaamaan niitä. Mutta tässä on kyllä ehtinyt tapahtua hyvin paljon kaikenlaista mukavaa. Siitä puuttuu tämä sylinterisuojamuovi, mikä ohjaa sitä jäähdytysilmaa tuon sylinterin ympäriltä ja sillä ei kannata ajaa ilman sitä. Ja tietenkin kun mä oon niin pihi, niin mä en viittinyt ostaa sitä muovia. Tai no oikeasti mä olin menossa jo ostamaan sen, mutta oli tuo helatorsta, niin oli kiinni se liike. Niin sittenhän mä totta kai tein pellistä se muovi. Tai peltihän se nyt on. No, siitä tuli ihan hyvää. Ja sitten mä olisin voinut jo ajaa sillä, mutta siinä oli semmoinen ongelma, että se kävi hirveän rikkaalla. Niin sitten mä yritin selvittää, että johtuuko se siitä, että tämä putsariboksi kuristaa liikaa tälle Terpin kaasarille, vai onko tänne vaan laitettu liian iso tyhjäkäyntisuuti. Niin sitten mä otin tästä pois semmoisen imuäänen vaimennusputke. Se on tämmönen putki. Ja joidenkin mielestä tämä on kuristus. Ja ehkä tavallaan onkin, mutta se ei käytännössä vaikuta tehoihin. Samalla mä sitten avasin tämän putsarikotelon. Sitten selvisi, että se oli täynnä vettä. Tai siellä oli aika paljon vettä, kun mä olin pessyt tämän. Ja sitten se rikkala käänti taas johtua vaan siitä, että se oli kastunut se putsarielementti. Ja tämän poistaminen tuntui, että se vaan pikkusen auttoi siihen. Sitten kun mä olin kuivannut sen putsarin, niin sitten se alkoi käymään paljon paremmin. Ja sitten mä olin jo lähdössä pitemmälle koeajoille, mutta sitten tämä mopo alkoi taas vaan pätkimään ja sitten se sammui. Eikä se lähtenyt enää käyntiin.
Ja sitten mä sitä aikani siinä polokin ja totesin, että puristukset on mennyt. Eli mäntä on hajonnut. Yhteensä jonkun 400 metriä ehtii ajaa. Täytyy kyllä sanoa, että on nämä käsittämättömiä vehkeitä. Niistä omista mopoajoista mä muistan, että nämä CPIt ja kiivet, niin nämä oli aina jostain syystä paljon paskempia, mitä ne Yamaha ja MPK-skootterit. Yleensä ne oli aina laskempia ja sitten ei vaan millään kestänyt. Näistä aina hajosi mäntä jossain vaiheessa. Ja niin se näköjään tuntuu, että se kirrous jatkuu. Tästäkin meni heti. Vaikka yritin mukaan hoonata ja hyvin laittaa kaiken, niin ei. Joo, eli tää sylinteri on ihan eheä. Tuonne on vaan tullut tuollainen viiru, mutta se ei tunnu sormella. Se on tämä perus kiiveen kirrous, että ei tarvitse ajaa edes kilometriä, niin sylinteri on jo silmin nähden kulunut. Ja tässä on tää mäntä. Tämä oli käytetty ja tää oli leiponut aikaisemmin, niin nämä on niitä jälkiä. Mutta tää mäntäkin on periaatteessa ihan eheä. Sitten on tää männärengas. Mä laitoin tähän vaan tää ylemmän männärenkaan, kun mä joskus kokeilin, että se tuntuu kiertävän paremmin, kun on vaan yksi rengas ja se ei sitten kuluta tuota sylinteriä niin nopeasti. Ja tää männärengas on poikki, koska mä itse katkasin tämä, kun mä halusin tietää, että millaista materiaalia tämä on. Jotta tää kesti taivuttaa yllättävän paljon ennen kuin se katkesi. Mutta tää männärengaskin oli täysin eheän näköinen, kun mä purkiin tämän. Mutta siltikään siinä ei ollut puristuksia, kun se ei enää lähtenyt käyntiin. Ja ainut vika, minkä mä huomasin, oli se, että tämä männärengas ei mennyt tänne pyttyyn silleen oikein, että se sitten näkyy valua läpi tuosta reunasta. Että tämä pää oli jotenkin taittunut tuonne sisäänpäin tai kulunut tuosta. Ja tuolla näkyy joku vihi, että mikä siinä on ollut. Tuolla on tommonen kirkas alue tuolla männärenkaan uraan pohjalla, joka on sen renkaan pään muotona. Mulla ei ole ikinä aikaisemmin käynyt tämmöstä. Tuo jotenkin selittää se, ja että miksi se alkoi sirisemään. Se on jotenkin hakannut tuolla uraassa se rengas. Luultavasti tuo ura on ollut liian ahas sille renkaalle ja sitten se on kuluttanut sen tuosta pään kohdalta ja menettänyt ne puristukset. Ja tämmöstä voi sattua vaan näillä Kiinan männillä. Vaikka nämä on halpoja, niin justiinsa tämmöisten asioiden takia näitä ei kannata ostaa. Nyt mä laitoin tämän, kun mulla oli tää hyllysä ja tää ei ollut periaatteessa vielä hirveän kulunut. Mutta tämä menee kyllä sulaattoon. No niin, ja tilanteen korjaamiseksi mä kävin ostamassa laatumännä. Meteor Piston, räjähtää niinkö meteori. On ainakin kiiltävä. Tekee kyllä pahaa asentaa tämä, kun sen tietää, että miten sille pian käy, kun se on tuommoisessa CPI-skootterissa. Mutta jos tämä nyt kestäisi vähän paremmin. Taas siis nämä männärenkat. Näissähän se vika oli. Tässä Meteorin männässä tuli tämmöiset kaksipäiset sokaat, mutta mä en ikinä käytä näitä, kun nämä saattaa lähteä helpommin irti. Mä laitan nämä vanhat sokaat. Näitä voi käyttää, jos nämä ei ole taipunut liikaa. Tuo on vielä ihan pyöriän muotona. Ja huomaa kyllä, että on pikkusen eri laatuluokkaa nämä männärenkat, kun nämä tulee tämmöisessä pussissa. Katkosvälyys on jo joku 0,3. Mä oon jo huonannut väliäksi tämän pyty. Tai oli se jo valmiiksi vähän väliä. Taas nyt muuten aivan täydellinen. Mutta tämä on niinku, tässä on varmaan kääntövälyys joku 0,15 nyt. Periaatteessa ei ole kyllä mitään järkeä laittaa uutta mäntää väliä ja sylinteriä. Kyllä se sillä äskeiselläkin männällä toimi kuitenkin aika hyvin. Mutta tämä nyt on tämmönen perseilymopo, niin katsotaan, että miten se toimii tai kuinka kauan toimii. Mutta mitään uutta pyttyä en kyllä ala ostamaan. No niin, nyt se on taas käyntikunnossa. Saa nähdä kauanko se pysyy kunnossa. Sitten on seuraava homma. Mä irrotin tämän virtalkoon tästä. Tämä on hajotettu tämä lukko. Se myyjä puhui jotakin, että siinä jumittu päälle tuo rattilukko ja sitten se väkivalloin purki tämä ja laittoi nippusitteellä tuon tapin sille, että se rattilukko ei mene päälle. Ja sitten tähän on laitettu joku terpin virtalukko ja vaikuttaa siltä, että tämä alkuperäisen lukon pohjaosa on laitettu tähän terpin lukkoon ja se jollain ihmeen ilivellä sopii siihen. Tätä virtalukko ei silti toimi. Tai sen verran se toimi, että se laittaa valot päälle, mutta se ei sammuta sitä mopoa. Sitten mä vähän tutkin nettiä ja löysin kuvista, että
Aeroksin virtailukko näyttää ihan samalta. Kiinnikkeet on justiin samanlaiset. Tuokin on ihan samannäköinen tää kierreosa. Niin ostin sitten tämmösen Roxin virtailukkosarja. Tää on vanhan mallin Aeroksin 97 malli. Alkaa käymään kalliiksi jo tää projekti. Nyt mä irrotin tästä terpilkoosta tämän pohjaosa. Ja tää näyttää nyt siltä, että kun tuolla on jonna ja jälkiä, niin tästä pohjaosasta saa vielä irti tämän päädyn, niin tämä osa varmaan terpistä ja sitten tämä on tää CPI. Koska mä en mitenkään usko, että siinä terpissä on tämmönen samanlainen liitin kuin tuossa. Mä koitin sellaista, että mä irrotan tästä Roxin-lukosta tämän päädyn ja vaahan tämä siihen. Ja tämä olikin tämmönen. Kyllä tää koko mötikka saattaa olla tuosta CPIstä. Mutta nyt tämä on kyllä jo ihan hajalla. Sehän meni sinne niin kuin nenäpäähän. No niin, sehän toimii. Aluksi kirosi, että tämäkään ei sammuta sitä, mutta syy onkin siinä, että tuosta on johto poikki. Ai että, nyt on ihan kunnossa. Saa auki tuon penkin tästä. Ja sitten on tää Roxin tankin korkki. Tämäkin luulisi sopiva. Ihan samannäköinen kuin tää vanha. Toimii. Joo, sitten voisikin käydä pikku ajelulla. Vähän sisään ajamassa tuota mäntää. Tai sitten leivottamassa se uudestaan. Nois. Varmaan taas tuluppa meni, kun se käy niin rikkalla. Joo, kyllähän se liikkuu. Mutta pääsuuti on liian iso, kun se aivan hulluna röpöttää ja se saattaa kastella sen tulupa. No niin, ja nyt softaaja selittää, että miten kaasariin laitetaan oikean kokoinen pääsuuti. Ja ensimmäinen vaihe on se, että laitetaan sinne niin iso suuti, että se röpöttää niin paljon, että sillä ei pysty ajamaan. Ja tässä on nyt semmonen, tuossa on 6-vitoinen. Ja sitten vaan laitetaan pykälä kerrallaan pienempi, kunnes se röpötys loppuu. Mitään muuta ei tarvitse tietää. Sillä lailla se ei pääse menemään liian laihalle ja ei tapahdu sitä legendaarista, että leipoo kiinni. Mä veikkaan, että tässä kohti moni tekee sen virhe, että kysyy vaan kaverilta, että minkä kokoinen suuti sulla on ja sitten laittaa semmosen ja sitten vaan ajaa sillä, kun se toimii jotenkin. Mutta oikeasti se pitäisi monella suuttimella kokeilla, että mikä toimii parhaiten. Ja nimenomaan sillä, että laitetaan aluksi liian iso. Mutta tässä onkin nyt sellainen homma, että siellä on 50 tyhjäkääntösuuti. Mä vähän epäilenkin, että se on hirveän iso. Mä en vaan silloin aluksi muistanut katsoa, minkä kokoinen se on. Yleensä mitä mä oon nähnyt, niin tyhjäkääntösuuti on joku 3-vitoinen. Eli mun pitää tuo laittaa pienempi. Ja tuo vaikuttaa samalla siihen tyhjäkääntiin ja myös tuohon täyskaasuun. Eli mun ei kannata vielä vaihtaa tuota pääsuutinta. Mutta nyt mä hoksasin, että mä voin tehdä semmosen kikaa, että mä tinnaan tuon reiän umpeen ja sitten näillä tarkkuusporilla mä porraan tuolla 3-vitosella terällä. Tätä ei kyllä oikeasti kannattaisi tehdä. Tämä on melkoisen epätarkkaa, mutta minun kaltaiset ammattilaiset, niin he kyllä tietävät mitä tekevät.
ei sitä saanutkaan käsipelillä millään poraattua, mutta sitten mä tein sillä, että mä laitoin sen poraa sinne, kun se tina oli sulla ja sitten nykäsin se irti sieltä. Nyt siinä on 0,35 reikä. Nyt se vieläkin käy vähän rikkaalla. Musta tuntuu, että se tyhjäkääntisuuti on vieläkin liian iso. Ja sen tietää siitä, että kun se seosruuvi joutuu ruuvaamaan melkein kokonaan irti. Se käy paremmin, jos se on melkein irti ruuvattu. Mutta se kumminkin jotenkin käy tyhjäkääntiä, kun se on lämmin. Se vaan sitten täyskaasulla pätkii, niin mä vahan sinne nyt sen 6.2 suuttin. No niin, nyt tähän se kulukin on aika hyvin. Ei pätkinyt enää, eli se suutin tuntuu aika hyvältä. Mutta siinä vaan tuntui tuo ajoasento jotenkin ouolta. Tai tämä tango-asento tuntuu siltä, että se on vinossa tuo tanko. Sitten mä kokeilin tälleen pidättää tuota eturengasta ja sitten kääntää tätä. Niin ja se ratti kääntyy vinnoon. Eli tankoa ei ole kiristetty kunnolla. Tai mikäli onkaan ongelmana. En ymmärrä miksi se on edes löysetty. Nyt pitää taas irrottaa tuo etukate. Pitäisi varmaan jarrutkin tarkistaa tästä, että ei tapaa ittiään kun lähtee ajamaan. Sentään tuntui toimivan tää etujarru. No niin, nyt ollaan toi CPI-liikennekäyttö, niin käydään kokeilemaan huiput. Toivottavasti ei tule poliisia. Nimittäin mä veikkaan, että tää menee ainakin 50. Sehän toimii hieno. 59. Seuraavaksi testataan kiihtyvyys 0–50. Tuossa näkyy nuo osat, mitä siinä nyt on. Sekuntia on kyllä melko etana vauhti. Tavoite olisi joku 5 sekuntia tälle mopolle. No niin, nyt pitäisi säätää tätä variaattoria. Eli se ottaa liikaa kierroksia kiihytyksessä. Ja tämä variaattorin säätäminenhän tarkoittaa sitä, että muutetaan sitä kierroslukua, millä se kiertää kiihytyksessä. Ja sitähän säätää vaihtamalla näitä rullia. Tähän vastapainojouseen ei ole melkein mitään syytä koskia. Nyt siellä on joku virijousi. Mä aion vaihtaa sinne sen Yamahan alkuperäisen jousen. Mutta mä en vielä vaihda sitä, kun mä haluan sitten myöhemmin kokeilla, että miten se vaikuttaa. Mun pitää ekana tehdä vähän mittauksia, että mä sitten voin kokeilla. No niin, ja nyt tähän mä huomasinkin hauskan jutun, että mitä vielä se edellinen omistaja on tehnyt väärin. Eli nämä rullat on ihan väliä täällä. Tässä on liian pienet rullat. Tässä viritysvariaattorissa kuuluisi olla 16×13 rullat, niin tässä on nämä vakiokokoiset 15×12. Ei ihmekään, että se ottaa aika paljon kierroksia. Ja sitten siinä on semmonen kolina matalilla kierroksilla. Oi pojat.
Joo, ja rullat on 2,4 grammaset. Nämä on varmaan kevyimmät, mitä löytyy, tämmöisiä vakiokokoisia. Siellä on varmaan kovasti ollut mielessä, että keveimmillä rullilla se kiihtyy paremmin, mutta näinhän se ei oo. No niin, ja kuunnelkaapa nyt, kun A-softaja selittää, että miten valitaan oikeanpainoiset rullat. Eli näitä rullia on vain yhdet oikeanpainoiset. Vain yhden painoisella rullilla se kiihtyy parhaiten ja kulkee kaikista nopeiten. Ja sitten se oikea paino riippuu siitä, että kuinka korkealla kierroksilla on paras teho tuossa koneessa. Jos se on korkealla kierroksilla, niin silloin pitää laittaa keviemmät rullat. Mutta jos se on matalemmilla, niin kuin nyt kun mulla on vakioputki, niin silloin pitää laittaa painavemmat. Ja sitten kun täällä on se iso vastapainejousi, niin sillä ei ole melkein minkään valtakunnan merkitystä. Paitsi ehkä sitten, jos laitetaan joku 15-heppainen pytty. Tämä jousen pitää olla vaan sen verran jäykkä, että tämä hiina ei luista. Ja siihen kyllä riittää se Minarellin vakiojousi. Jos laittaa jääkemmän jousen, niin se vaikuttaa ihan samalla tavalla kuin laittaisi kevyemmät rullat. Mutta sitten siinä käy myös semmonen, että se alkaa syödä tätä hihinaa nopeammin ja sitten tulee enemmän lämpöhäviötä ja sitä kautta tulee tehohukkaa. Ja kaikilla perustehaarivirityksillä ja jollain Arsali 70 pytylläkin, niin sillä riittää se Vaaka-Minarellin vakiojousi. Ja näissä rullissakin on sama homma kuin siinä pääsuuttimessa, että kokeillaan vaan, että millä se kiihtyy parhaiten. Mutta näissä ei ole väliä, että laittaako ensin liian painavat vai liian kevyet. Ja mä sain tämän vakiovariaattorin mukaan, niin mä laitan tämän kiinni. Mulla on jo nyt painavempia rullia tuohon. Nyt mä laitan vielä tällaisen lisäprikaan tuohon. Eli täällä on tämä prikka. Sitten mä laitan siihen lisäksi tällaisen. Niin tämä jää sitten vähän kauemmaksi tuosta hihinasta, niin tää hihina pääsee paremmin tuohon keskelle. Näissä on vähän sellainen tyyppivika, että se hihina ei ihan pääse tuohon keskelle, niin se ei saa niin lyhyttä välitystä siihen alkuun. Täällä näkee, että tämä pääsee nyt ihan ylös täällä. Mutta sitten jos tämä lyö paikalle, niin se jää alemmaksi. Niin nyt sen pitäisi saada parempi välitys siihen liikkeelle lähtöön. Sen pitäisi lähteä äkäisemmin liikkeelle. Joo, eli nyt se vaan huusi vielä kovemmilla kierroksilla. Eli se vakiovariaattori ei alentanut niitä kierroksia. Ja sitten liikkeelle lähdössä oli kans enemmän kierroksia. Se onkin ihan odotettavaa, kun siellä on se prikka, niin se saa lyhyemmän välityksen siihen liikkeelle lähtöön. Mutta kyllä mun pitää nyt vaan laittaa sinne painavemmat rullat. Ja nyt tästä loppu bensa. Mulla oli siellä 1,5 litraa bensaa ja mä oon ajanut tällä korkeintaan 6 kilometriä tai 7. Ja se ei lupaa kyllä hyvää sille bensan kulutukselle, kun se on jotakin yli 15 litraa sadalla. Mutta no, se nyt ei olekaan ollut säätöisä ja siinä on ollut vaan pelkästään kiihyttelyä. Mutta on kyllä silti aika hillitöntä, että mopo vie 15 litraa sadalla. Ja taas tuli tehtyä hankintoja. CPI-projekti vaan paisuu koko ajan. 6,2 rullat. Ja sitten uudet nämä liukupalat tuonne. Siihen tuli aivan hirviä kolina tyhjäkään niille, kun mä vaihtoin tämän. Mä veikkaan, että nämä on niin väliet. Joopa joo. Nämä uudet ne vasta väljet onkin. Ai vittu. On kyllä vaan paskavehe. Tämän piti olla vaan semmonen hauska kevyt projekti. Nyt siellä on varmaan roska kaasarissa, kun ei oo bensasuodatinta. En olisi uskonut, että se noin nopeasti tukkii se. Ei näy roskia. Ihan puhtaalta näyttää kaikki. Saatana CPIt. Täällä on vieläkin jotakin vettä tuolla putsarissa. No niin,
nyt se taas toimi. Ihan niinkö mitään ei olisi tapahtunutkaan. Jotakin siellä kaasarissa oli. En kyllä ymmärrä mitä. Kiihtyvyys parani ihan tuntuvasti, kun vaihtoi ne rullat. Ja huippunopeus on edelleen täysin sama. Ne rullat ei vaikuta huippunopeuteen. Mutta katsotaanpa mitä sitten tapahtuu, kun tuo moottori on lämmennyt. Eli se hiastuu melkein sekunnilla ja jos sillä ajaa vielä kauemmin, niin se pahenee vielä huomattavasti. Eli nyt tätä variaattorista alkoi kuulumaan kolina tyhjäkäynnillä. Ja sieltä on nyt mennyt tää kierre. Se mutteri ei mennyt enää tarpeeksi tiukalle tohon, niin siinä sitten alkoi pitää ääntä tämä variaattori. Niin nyt pitää tehdä mopon kampiakseliin hätäkorjaus. Eli tohon pitää tehdä uusi kierre. Ja nyt mä teen se sillä tavalla, että mä käynnistän tämän porakonnella ja sitten silotan rälläkällä sorvaan tuon rälläkällä ja sitten teen siihen uuden kierteen. Eli leikkaussali on nyt valmisteltu ja tämä leikkaus tehdään poikkeuksellisesti siten, että potilas on herreillä. No niin, ja sitten tehdään uusi kierre. Mulla on tässä tämmönen M10x1.25 pakka, niin tämä on samaa kierre kuin Yamaha skootterissa. Siinä on vähän pienempi mitä tässä CPissä. Ja mulla on tähän uusi mutteri. Lähti vinnoon. On kyllä melko kinkkinen operaatio. No niin, onnistui särkemään tämän kierretapin, kun väänsin liikaa, kun yritin suoristaa sitä. Onneksi tässä on 2 puolta. Vinnoon menee, mutta menkö. No niin, siihen tuli nyt kierre. Ei tullut edes paha. Tämänkin operaation salaisuus on se, että tämä kierrepakka on laadukas. Tulikohan tää joku ruko? Jos yrittää jollain Finnbulletin halavalla sarjalla, niin voi olla, että ei tuu mitään. Sitten on Yamaha alkuperäinen mutteri. Tästä poistuu tää CPIn kirros pikkuhiljaa, kun korvataan sen näillä Yamaha osilla. Joo, eli täältä paljastui taas joku jännittävä juttu. Tässä on sähköteippiä tässä iskarin yläpäässä. Mä en halua tietää mitä tuolta paljastuu. Ja ajatella, että mä oon ajanut tälle jo jotakin 15 kilometriä. Miksi? Oi miksi? Tälläkin täytyy olla joku syy. Siinä on vaan tommonen kumi. Ei se oo sentään sillä teipillä ollut kasassa. Ehkä sillä oli vaan yritetty korjata tätä kumia, kun tää on vähän kärsin. Sentä. No niin, ja nyt tutkimme skootterin peräosaa. Eli tästä kuuluu melko paljon kaikenlaista rohinaa täältä takaosasta. Niin mä kokeilen vaihtaa tähän ne peräöljyt, jos se vähän hiljentää sitä. Jos siellä on mennyt niin liruuksi ne öljyt. Ja sitten mä veikkaan, että täältä saattaa olla se yksi laakeri kulunut, kun täällä oli ajettu ilman tätä variaattorikopan tukilaakeria. Ja se saattaa olla paskana se yksi laakeri tuolla. Väärä pultti.
Aika ruskia, mutta ei tuu metallia. Ja öljyksillä otetaan tämmöstä auton vaihteiston peräöljyä. Tämä oli dieseli Audi tasauspyörästööljy. Tämä on semmoista melko tahkia, niin tämä saattaa hiljentää sitä hyvällä turilla. Tosin tämä ei kyllä auta siihen polttoainetaloudellisuuteen sitten. Joo, nyt tsekkasin paljonko sitä vanhaa öljyä oli, niin tännekin on jonnat koskenut, koska siellä oli reilusti yli tuplamäärä tuota öljyä, mitä sillä pitäisi olla. Sillä pitäisi olla 1 desi, niin tuossa on melkein 3 desi. Tämäkin saattaa vaikuttaa siihen älyttömään kulutukseen, että jos siellä on noin paljon öljyä. Kyllä tästäkin pitäisi antaa 10 pistettä ja jonnen merkki. No niin, nyt lähdetään CPI:llä kylille. Kyllä ostamassa jäätelyä. Toivottavasti ei tuu poliisi, kun mulla on edelleen takakumi sakkoilla ja sitten tää kulkee aika lujia. Tää meni mittari yli 80. Varmaan jotakin vajaa 70 oikeesti. Etukumi on aika tyhjä ja tuntuu tosi ouvolta ajaessa. Ihan niinkö sillä lenuais joku. Vetää jäätelöä. Jäätelö maistuu ja CPI ei leiponutkaan vielä. Kyllä se aika hyvin tuntuisi toimiva. Siinä vaan kuuluu koko ajan räminää tuosta sylinterin suojapellistä. Se pitää jotenkin korjata. Kuulostaa koko ajan, että se on hajuamassa. Vai pitäisiköhän työntää se saman tien tuonne jorpakkoon. Ja tässä kyllä nyt hyvin huomasi sen, mikä mulla oli siinä 10 vuotta sitten siinä kiiveessäkin, että se leivästi hyytyy, kun se lämpenee. Se kiihtyy paljon hitaammin ja se silleen omituisesti tuntuu, että se ihan niin kuin se kokonaisuudessaan muuttuisi jotenkin puutuneeksi, että se ei edes lähde käyntiin niin hyvin. Nyt tämän tutkimuskootterin pääasiallinen tavoite olisi yrittää korjata se ongelma. Sen takia kun A-softajalla on mopo-obsessio ja sitten mopopojat ja tytöt voi saada parempia mopoja. Tai voi saada moponsa toimimaan paremmin. Joo, ja sitten lähdetään takaisin. Katsotaanpa lähteekö enää helposti käyntiin. Ei varmasti lähde.
toisella. Ei jaksa sutia esiin. No niin, nyt mä oon ajanut jonkun 150 kilsaa tankkauksen jälkeen tällä. Ajoin tonne tallille, niin oli kyllä tankki ihan tyhjä, että hyvä, että pääsin perille ja nyt pitäisi päästä tankkaamaan. Että saan 8 litran tankki, niin, ja sillä pääsin jonkun 150 kilsaa ton mittarin mukaan. Ja mä oon aika varma, että tuo mittari näyttää vähän se ylimääräistä. Niin siitä voi jo päätellä, että se kulutus on helposti yli 4 litraa. Ja se on kyllä tämmöiselle aivan järkyttävä määrä. Tuo osa menee kyllä sen piikki, että kun mä oon testaillut tätä ja kiihytellyt vaan. Ja se on käynyt tyhjäkäyntiä aika paljon. Mä lataan ensin puolet öljystä valaamiksi, niin se sekoittuu paremmin. Eli 149 kilsaa ajettu mittarin mukaan. Ja bensaa meni 7,45 litraa. Eli kulutus 5,13 litraa sadalla. Ajatelkaa 56 mopo. Tosin kyllä tähän nyt vaikuttaa paljon se, että mä oon vaan kiihytellyt tällä. Kyllä sen pitäisi olla alle 4 litraa normaalissa ajossa. Siinä on ainakin parantamista. No niin, nyt tää on ajettu ihan kuumaksi. Ajoin 20 kilometriä. Niin kokeilenpa nyt kiihytystesti, että kuinka paljon se on hyytynyt. Siitä tulee ihan uskomaton etana sitten, kun se on kunnolla kuumentunut. Tuo on tosi turhauttavaa, kun se aluksi kiihtyy kyllä tosi hyvin, mutta sitten se hyytyminen tapahtuu tosi nopeasti. Jos jollain on joku Yamahan tai Piakki on ilmajäähytteinen skootteri, niin voisi kommentoida, että onko siinä tollaista ongelmaa. Tai onko etes vähän. Seuraavassa tutkimuskootterin jaksossa mä esittelen tollasen datalogger-laitteen. Tuo avulla mä yritän selvittää, että mihin se oikein liittyy se hyytyminen. Ja sitten mä aion myös testata niitä muokkauksia, minkä pitäisi alentaa sitä bensan kulutusta. Jos hyvin käy, niin ehdin tehdä sen jakso ennen kuin lumeet tulee. Kiitos taas paljon katsomisesta ja nähdään seuraavassa jaksossa.